Kusi 22. Elisa koko arvio. 2,3 kiloa. Tai... No 3 kiloa. Se ei ole ihan laiha. Mutta onks tää kevyempi sitten kuin toi... Ei. Se on tos pihalla ole. Ei. Ei. Se oli 5 kiloa koko arvio. Siis eihän ollut 5 kiloa pieni. Se pieni on 3 kiloa. Joo. Sama.